Haluaisitko ajaa huolettomasti uudella matkailuautolla? Nyt se on mahdollista. Uusi Bestiili on huoleton ja turvallinen tapa saada käyttöön uusi matkailuauto tai vaunu ilman käsirahaa. Kiinteä kuukausiera helpottaa oman talouden suunnittelua. Voit myydä vanhan ajoneuvosi tai vaunusi meille ja saat käyttöösi mukavan summan rahaa. Kauppasumman voit myös hyödyntää uuden Bestiilin kuukausimaksuihin osittain tai kokonaan. Bestiili sisältää toimituskulut, ajoneuvoveron, liikennevakuutuksen, kaskovakuutuksen, alustan ja asunto-osan määräaikaishuollot, kesä- ja talvirenkaat vanteineen, pientarvikkeet ja niiden vaihtotyöt sekä kausisäilytyksen. Sinun ei tarvitse huolehtia kuin polttoaineesta ja kaasusta. Helppoa kuin mikä. Bestiili-sopimuksen päätyttyä voit palauttaa auton mihin tahansa Best Caravan liikkeeseen. Voit halutessasi myös joko ostaa auton itsellesi tai tehdä niin kuin Jarmo ja Liisa, sopia uuden Bestiilin ja hurauttaa uudella autolla kohti auringonlaskua. Best Caravan antaa unelmillesi pyörät.